Joo. Miesten salibändiliigan joukkueen otteluennakko. Huomenna lauantaina pelataan Oulun Lustin seura vastaan TPS. Miesten salibändiliigan ottelu. Ja kameran edessä ja pöydän takana kapteeni Niko Kvist ja Joni-Arttu Sieppi. Mitäs miehille kuuluu? Joo, ei tässä mitään. Töitä painettu ja koulua käyty ja reeneitä rampattu. Hyvä kuuluu. Aivan hyvä. Koko ajan paranee tuossa. Alkaa pallo tottelee. Löytyy verkon perukoilla. Kyllä. Huomenna vastassa tosiaan Tepsi. Minkälaisia mietteitä herättää? Hyvin aloittanut kautensa, että ei ole tainnut noin hyvin aloittaa moneen vuoteen. Meillä on ollut vähän vaikeampia pelejä tuossa viime viikon loppuna. Iso tasonostopaikka meillä. Kyllä, että nyt on kyllä tärkeä matsi ja ehdottomasti pitää siitä pisteet raapassa. Pyritään parantamaan aikaisemmista peleistä ja eikä sitä hyvää tule. Kyllä, tosiaan tuossa mainitsittekin, että ollut vähän vaikeita pelejä. 4 peliä pelattu ja nyt 4 pinnaa kasassa. Tietenkään pistemäärä, eihän häviäminen koskaan ole mukavaa, mutta pistemäärähän ei mikään päänpainaminen pensaaseen ole, mutta pystyttekö aukaisemaan sitä, että millä tavalla pelit on ollut vaikeita ja miksi? Vähän tasoheitellyt liikaa, että oli jo hyviä vaihtoja seurannut, sitten monta huonoa vaihtoa. Ja jos ei ollut saatu maalia ihan alakuun tai ei ole tullut maalipaikasta maalle, niin aika monesti on käynyt silleen, että vastustaja olisi käynyt vastaan. Ja vähän unohdettu se puolustaminen siinä vaiheessa. Se on maalittia kyllä tuosta auki. Joo, ei siinä paikkoja kyllä ollut, että itsellä kullakin, että varsinkin Indias-peli, niin se oli ihan saama voittaa, että oltiin 6 maalia takana, mutta tuli käytännössä ne 4 maalia, mitkä ne teki toisessa erässä, niin nehän tuli melkeinpä kaikki silleen, että meillä oli eka hyvä paikka toisessa päässä. Niistä pitää alkaa naulaamaan ja sitten myös sitä huolellisuutta sinne omaan päätyy ja huolellisuutta pallolliseen peliin, niin kyllähän se siitä. Ja pikku semmonen tarina pois, niin eiköhän se ala aukeamaan sitten. Onko tällä viikolla harjoituksessa jotakin ihan erityisiä painopisteitä ollut, että mihin katsojat voisi mahdollisesti kiinnittää huomiota versus edellisiin peleihin? Ollaan opetettu juokseen nyt pari vuotta kun ollaan reenattu. Ei ollut juostu vielä aikaisemmin, mutta nyt on käyty tekniikat läpi ja varmasti nopea ajan alkaa tiedossa. Joo, kyllä. Kvistin nipe, niin kyllähän se on aikamoinen kepardio tuolla kentällä. Heittäkääpä molemmat joku pelaaja kotijoukkueesta, että ketä kannattaa seurata huomisessa TPS-ottelussa. Ole sä ensimmäinen. Mulla on jotain paljon mielessä. Joo, siellä on monta mielenkiintoista pelaajaa ja varmasti ainakin ihan sama kumpi maalivaiheesta pelaa, niin on seuraamisen arvoinen. Ja sitten kenttäpelaajista, niin kyllä minä melkein tuon Valtterin laittaisin. Se on tehnyt joka pelin maali, niin eiköhän se, kyllä minä uskon, että se tekee huomennakin. Meidän Valtteri. Joo, mä olisin nostanut Oksan Ville, mutta se tuossa alakulenkillä meni ja loukkaantui kivenmurrikkaan. Tää vaihtaa tässä. Kärjäsen Petteri, 4 peliä, tosi ärhäkästä menoa. On ollut semmoista, mitä osaa soittaakin. Ei paljon hiljentele kun lumiin mentäessä. Nyt kun saa vielä tuon laukauksen punaisten putkien sisään, niin näkyy maalisarakkaansakin ihan varmasti. Sitten herralla Jami kestää kapää. Onko vastustajalla TPS:lle joku semmoinen pelaaja, jota yleisön kannattaisi seurata, kiinnittää huomiota? Maalivahtihan niillä on hyvä. Luukkosen pyry taitaa olla. Monet kehuvat kovasti. Niin, eikö siellä ole aika nuori joukko, että on siellä taitavia pelimiehiä heilläkin. Että varmasti hyvä ja mielenkiintoinen kamppailu on tiedossa. Kyllä.
muutama heittäkää semmonen avaintekijä, mihin huominen TPS-ottelu mahdollisesti, mitkä sen sitten ratkaisee, mitkä tekijät? Meidän pitää pystyä piettämään tempoa, että viimeiset 3 vuotta TPS vastaan niin on ollut semmoista 2-2-1-1 peliä, että kävelen 60 minuuttia, että nyt pitää pystyä tempoa pitämään ja omaa päätä saa paljon parempaa kuntoa kuin aikaisemmissa peleissä. Joo, ja kyllä me noihin kääntöihin, niin niissä niin ollaan päästy hyvin paikoille ja ollaan ajoittain käännyttykin jopa hyvin peliä, niin nyt pitää sitten viimeistelläkin niistä, että palloa vaan häkkiä tehdään enemmän maaleja kuin vastustaa. Se on 2 pinnaa. Se on 2 pinnaa ja se riittää meille. Kyllä nuo varmasti, kun nuo jutut toteutuu, niin varmasti pisteet ropisee Olssin laariin. Ja otetaan tähän loppuun sitten muutama tämmönen nopea kevennyskysymys. Nopea, terävä, spontaani vastaus. Molemmilta vai? Molemmilta luonnollisesti. Ja multa tulee tämmösiä, semmonen yhdenlainen revolverisarja niin sanotusti. Mennään 6 nopeaa. Keltainen vai sininen? Keltainen. Sininen. Kahvi vai tee? Kahvi. Kahve. Tumma vai vaalea? Vaale. Vaale. Kiekko vai futis? Futis. Futis. Parasta Oulussa? Salibändi. Salibändi. Ja toripolleisi. Menetin sanoa, että Toriranta. Ja loppuu vielä huominen tulosveikkaus. En mä sitä kahta voi sanoa, mutta semmoista ei ne. Otetaan 8-6. Mie sanoo, että 7-5 ja viimeinen tyhjä. Hyvä. Ja sitten kotijoukkueen kannattajille luonnollisesti terveiset tähän loppuun. Tulkaa kattoo pelejä, siellä on hyvännäköisiä sinkkupoikia kentällä ja sitä myöten hyvännäköisiä naiskatsojia pojille. Juuri näin. Ei lisää. Hyvä. Ei muuta kuin tsemppiä huomiseen. Kiitos. Kiitos. Victory. Yes.